Saavuin asiakkaan luokse ja hän esitteli, että hän on kanssa kokeillut vähän virittää pianoa tämmöisellä pienellä kammella, joka ei tietenkään ollut ihan ammattilaiskäyttöön tarkoitettu kampi, mutta joka tapauksessa on kampi, jolla voi pianoja virittää. Ja hän sanoi, että hän on kokeillut nyt sitten virittää muutamia ääniä sieltä, että sellaisia korjannut pahimpia epäkohtia ja epäsuhtia. Ja sitten kysyi, että saako hän istua tässä pianon vieressä tämän virityksen ajan, että onko se ihan ok, että vaan häiritseekö sua. Että ei mua häiritse, että kyllä siinä voi istua ihan vapaasti. Että mä voin samalla vähän kertoa, että mitä tässä tehdään. No sitten mä tein työtä käskettyä ja virityksen päätteeksi sitten mä kysyin, että mites tää nyt meni, että teinkö mä itseni työttömäksi, että jatkatko sä nyt sitten tätä viritystä, että tuliko tää sillä tavalla selväksi. Hän sanoi, että juu, että ei, mä en viritä ja itse asiassa sä voisit sen kammenkin viedä niin kuin matkassa. Tää oli aika hauska musta.